Ja täällä on ensimmäistä kertaa punakivi. Ja mä luon uuden maailman ja mä alan pelaan selviytyjällä ilman mitään cheattejä. Mulla on siis modeja, mutta mä en käytä niitä. Mikä sen nimeksi voisi nyt tulla? Vaikka super. Käytäks? Ja sama. Pois. Pienellä. Ei se ole mieltä. Jos on teidän mielestä. Luo uusi maailma. No niin, ladataan maailmaa. Muovataan maasta. Ja kohta päästään aloittaa tää eka kerta. No niin, bis, selvä. Ja näin. Tuolla se aloitetaan. Lagaa vähän. Anteeksi jos vähän tylsä kattoo tätä lagia, mutta tavallaan vaan tää tuumeni on tämmöset, mutta käytä sitä sitten kato-asetukset tää helpolle. Sitten ei kun kerätä nää mukaan. No siis tää Joxelback. Ootteko sen? Mä vaihtaisin. Mikä? Miners. Tossa. Vipaxcraft. Tää on mun oma teksti. Vipaxcraft. Pixels. Superworld. Maailmaa. Ja näin. Tää on vähän surkea, mutta en mä silti toivoisi, että tästä tulisi huonoja kommia. Kommauksia, että tekstuuri on huono. Joo, mä tiedän tässä montakin eri vikaa. Tää ranavosa. Ja nyt pitää löydä kyllä puuta. Okei, luo. Hieno. Kive. Kivalle maastolle. Tuon. Mistä nyt 28 niin kuulette mut silti. No niin. Namneskin ja viita. Tää ei kyllä tosin näy multiplayeris muilla, mutta ei se haittaa. Mennään rannalle. Tää rannalta. Ui! Se... Ei oo Häittävä tää lagi. Mitä mulla yleensä lagin näin? Se voi johtua tästä kuvausjutusta. Kuvaan.
sen kohdalla. Ihan hyvä talo. Aluksi. Sitten voin alkaa rakentelemaan vähän parempia tuttuja. Näin. Näin niin on. Voidaan tehdä vaikka tähän. Sitten ei taida nää puut riittää. Ja siihen meni. Hakee lisää. Sitten mä löydän takaisin sitten. Jos mä vielä tiedän. Tonne. Kuivupuoli. Se on yksi. Näin. Veden yli. Kaksi tämmöistä kokonaista. Vai enemmänkin, että vähän riittää edes. Koska puuta tulee tarvimaan paljon. Tämän jälkeen vien noita koivua. Enimmikseen tammipuu on mun leppari. Se on vielä tää. Näin tästä. No, nyt mä luulen, että olisi tarpeeksi. Mennään tonne. Ainakin tohon taloon riittää. Pitää vielä tonne kerään kiveä ja tehdä uunia ja sitten suosta, että saa ikkunoita. Sen mä voin nyt tehdä vasta tai rakentaa. Sitten nyt itseästi vaikka tuohon. Molemmat. Sitten yhdessä sänky. Sitten on just sitä. Ai. Sitten 2 meni sitten miskliin. No niin, nyt on suurin osa saatu tästä. Vähän tuolla tänne valokin. Tohon vaikka craft. Sitten toinen iso. Mitä ne on tekemässä? Ne ihan tekemässä ihan. No, nyt vasta suurin piirtein tehty. Tää on näin pieni aluksi. Sitten mä aloin ehkä tekee vähän isompia koteja, mutta pärjätäs nyt yhden ainakin. Sitten siellä on vähän lampaita, niin kyllä löytyy. Siellä niitä on. Kun mä saan 3 villaa, mä aloin hakkaan kiveä. Sitten mä saan uunin. Pitäis
hiiltä löytyisi samalla, niin voisi tehdä pari soihtua. Ja sitten, jos haluaisitte lataa tän tekstuuren, niin sitä ei ainakaan vielä voi. Mä yritän saada se jotenkin, että se voisi ladata. Ei vielä. Ainakaan vielä se on. Kiveä. 8 tarvii uuniin. No 34 on ihan tarpeeksi. Omena joo. Miksi mä otin puuta, niin tehdään uuni. Näin. Ai niin, nyt mä voin. Ai niin. No pystyyköhän. Koitetaan, mä pistän vaikka 5 ja. Ei. Sitten puuhiiltä. Se alkaa jo pimenee. Eiku. Ai niin, se oli näin päin. Joo, mä unohdin ihan kokonaan, että alkoon noin tuolla, niin sitten mä teen sillä sängyn puuta sieltä. Noin. Näin ja näin. Ja nukutaan. Ja tää sänky on tän näköistä sitten. Eiköhän se eka jakso sitten alkaisi olemaan tässä. Joo. On. Oho. Pakittaa. No, tää olisi tää eka kerta nyt. Että se on. Se on sitten kai moro.